tiedä, miksi tää on jotenkin näin vaikeeta. Tai tää on jännittävää. Meille tulee vauva. Nyt mä alkoi itkettää, kun mä sanoin ton ääneen. Mä oon oottanut, että pääsis tälle viikolle 12, jotta olisi vähän niinku silleen turvallisimmilla vesillä niin sanotusti. Ja että pääsis vihdoin kertoa tän teille, koska me ollaan tiedetty siis jo 2 kuukautta tästä asiasta. Tää on tuntunut jotenkin silleen pitkältä ajalta ja sit mä oon vaan odottanut, että pääsin kertoa tänne tälleen julkisesti, koska mä vihaan salailua. Elias ja Elvin on molemmat päiväunilla tällä hetkellä, niin ne ei ole sen takia tässä videolla mukana, niin mä höpisen tänne ihan yksikseen. Mutta siis meille tulee tosiaan vauva. Minusta ja Eliaksesta tulee 2 lapsen vanhemmat, joka on kyllä ihan hullua. Ja Elvinistä tulee isoveli, vaikka se on vasta ihan pieni itekin. Miksi mä oon nyt itkettää? Susta tulee Elvin isoveli, mutta se on salaisuus, mitä ei voi kertoa kellekään vielä. Siinä lukee, että äiti on raskaana 1-2 viikkoa. Äitin mahassa on vauva. Elvin täyttää tosiaan ensi kuussa ystävänpäivänä 2 vuotta. Ja sitten kun vauvan olisi määrä syntyä, niin Elvin on silloin noin 2,5-vuotias. Eli tommonen 2,5 vuotta tulee olemaan ikäero meidän lapsilla. Me oltiin Eliaksen kanssa puhuttu aika pitkäänkin, että miten tää lapsiluku, että onko yksi meille sopiva. Koska mä oon jotenkin aina ennen ajatellut, että mä oon niinku yhden lapsen äiti. Sen takia, koska mä asuin aina äidin kanssa 2. Mun äiti oli yksinhuoltaja ja mulla ei ollut niinku sisaruksia. Ja sit mä oon jotenkin aina vaan niinku identifioinut itseni yhden lapsen äidiksi. Kunnes sitten, kun Elvin alkoi vähän kasvamaan, niin mä aloinkin miettimään, että mitä jos? Mun mielestä oli paljon vaikeampi tavalleen tehdä päätös toisesta lapsesta kuin ensimmäisestä lapsesta, koska mä tiesin, että mä haluan tulla äidiksi, mä haluan lapsen, niin päätös tavalleen Elvinistä oli tosi helppo. Mutta sitten, kun alettiin puhumaan siitä lapsiluvusta, että olisiko se 2 vai 3 tai enemmän ja näin poispäin, niin sitten se oli paljon vaikeampi. Joka on tavallaan outoa, koska me ollaan valmiiksi niin kuin nyt jo vanhempia. Eli periaatteessa luulisi, että tavallaan tämä toisen lapsen saaminen on sitten niin silleen helpompaa, koska kaikki niin kuin vaipanvaihdot ja se äitiys ja isyys, niin ne ei tavallaan tuu silleen yllätyksenä, koska ne ei ole enää niin kuin uusia asioita. Multa paljon somessa kyseltiin niin kuin just tästä asiasta, että halutaanko me Elvinille sisaruksia ja milloin olisi niin kuin baby number 2. Ja me aina vaan Elkunkaan puhuttiin, että se olisi ihanaa, kun se vähän niin kuin vaan tapahtuisi, ettei tarvitsisi tehdä sitä päätöstä, koska se päätöksen tekeminen tuntui jotenkin vaikealta. Ja jollain ihmeen kaupalla meillä kävi sellainen tuuri, että meidän ei tarvinnut tehdä sitä päätöstä, vaan just niin kuin oltiin toivottu, niin se vähän niin kuin vaan tapahtui. Silleen vähän niin kuin puoli yllätyksenä, mutta siis 100% ihanana onnellisena yllätyksenä. Ja ollaan oltu niin kuin alusta asti tosi innoissamme tästä. Laskettu aika tosiaan olisi 26. heinäkuuta, eli siellä heinäkuun lopulla. Ja mun mielestä siis, kun mä uskon kaikkeen niin kuin kohtaloon ja tällaiseen, niin mulle on vuosien saatossa tarotkortit aina kertoneet, vaikka nehän ei suoranaisesti vaan ennusta tällaisia asioita, mutta mä oon aina kysellyt niiltä vaikka mitä asioita. Niin tarotkortit on aina lupailleet meille, että me saataisiin toinen lapsi, joka olisi leijona horoskoopiltaan, ja minä itse olen leijona. Universumi vähän niin kuin päätti, että nyt on meille oikea aika, niin nyt sitten, ellei vauva synny etuajassa, niin hän olisi leijona horoskoopiltaan. Ja mun mielestä ihan hullu yhteen sattuma. Silloin kun mä odotin Elviniä, niin mehän kutsuttiin Elviniä nimellä Yytsi. Se oli semmonen niin kuin masu-asukkinimi. Mä oon tatuoinut tänne ton Yytsi-nimen. Se on niin kuin muisto siitä raskausajasta. Mulla on aika paljon puhuttu vauvasta tällä kertaa, koska se on ehkä Elvinin helpoin sisäistää. Mutta alkuun Elvin ei osannut sanoa vauva. Ei se osaa vieläkään sanoa vauva, se sanoo hauva. Hauva. Alkuun se ei osannut niinku ollenkaan sanoa vauva, niin se sanoi aina tau. Ja me alettiin kutsumaan sitten vauvaa tau nimellä. Sitten mä googlettelin, että mitä tau meinaa silleen, ettei se tarkoita jotain ihan hirveetä. Niin se meinasi jollain tavalla, jotenkin se liittyy elämään. Ja sitten selvisi, että tau on myös niinku ihan oikea nimi. Ja se nimi meinaa leijonaa. Ja sit mä olin vaan... Elvin ei oikein vielä ymmärrä tosiaan, että hänestä on tulossa isoveli tai että mitä se käytännössä meinaa. Kaikki läheiset on ollut tosi innoissaan. Mä teen varmaan erillisen videon tälläkin kertaa sitten läheisten reaktioista, koska viimeksi tykkäsitte siitä videosta tosi paljon. Mä oon oikeesti vähän sellainen taikauskonen tai uskon kaikkiin merkkeihin ja sellaisiin. Silloin kun mä odotin Elviniä, niin mä koko sen 9 kuukautta sen raskausajan, mä jostain syystä tosi paljon näin numeroa 6 joka paikassa. Ja mä kiinnitin aina numeroa 6 huomiota. Ja mä olin silloin ihan varma, että se tarkoittaa sitä, että Elvin syntyy 6. päivä helmikuuta.
No, ei syntynyt vaan 14. päivä. Mutta jotenkin se kutonen oli silloin läsnä. Mä en tiedä yhtään miksi tai mitä se meinaa. Niin ovulaatiota seuraavana päivänä me mentiin sitten Ikeaan. Ja sitten kun ollaan siinä kassalla, niin meidän ostokset maksoi yhteensä 66 €, 66 senttiä. Ja silloin mä katsoin elokkuun vähän silleen, että apua, että onko tää niinku merkki jostain. Mulla oli jotenkin semmonen jännä fiilis. Mutta silti, sit kun mä tein sen raskaustestin, niin kyllä mä olin yllättynyt. Mä tiesin, että on mahdollisuus siihen, mutta ne todennäköisyydet on pienet, että niin kävisi. Mulla on kuitenkin säännöllinen kuukautiskierto ja tälleen. Mutta jostain syystä tällä kertaa mun ovulaatio tuli viikon etuajassa. Ja jos se nyt ihan väärin muista, niin mun mielestä silloin Elvinistä oli sama juttu. Joka on siis hitsin outoa, koska mä tunnen siis, kun mulla on ovulaatio. Niin mun elämän aikana mulla on tasan 2 kertaa käynyt tolleen, että ovulaatio on tullut niinku etuajassa, joka on ihan randomia. Ja ne on molemmat ollut sitten ne kerrat, kun mä oon niinku raskautunut. Oli sellainen, että mä olin tilannut joulukuvia varten. Niinku aika hyvissä ajoin Elvinille sellaisen joulupyjamasetin. Ja sitten kun se paketti tulee, niin sitä pyjamaa ei todellakaan ollut siinä paketissa. Ja sen tilalle oltiin laitettu semmonen vauvan pipo. Ja mä en tiedä, miten niinku ne on voinut laittaa noin väärän tuotteen. Mä olin tilannut about 2-vuotiaan pyjaman ja sain vastasyntyneen pipon. Niin sit mä olin silloin, että apua, onks tää merkki jostain? Sattumaako? En usko. Ja tosiaan sitten isänpäivän jälkeisenä päivänä, eli 13. marraskuuta, mä päätin sitten illalla tehdä niinku raskaustestin, mut en mä silti niinku olettanut, että mä oisin. Siis mä tarvitsen ihan sikana. Mä en tiedä, näettekö te tossa. Tuo oli tällainen näin. Testaan varhain. Ja mä teen nyt vielä tämmösen liuskatestin. Oh my god! En mä näe mitään kuin kyyneliä silmissä. Oh my god, tossakin näkyy jo vähän, vaikka se ei edes ole valmis. Eilen oli vielä isänpäivä. Ja sit siinä näkyykin ihan haalea viiva. Ja mä olin vaan niinku, että oh my god. Oh my god. Mun mielestä tää raskaus on ollut tosi samalla niinku Elvinistä. Eli mä oon mun mielestä päässyt aika tosi helpolla. Ei ollut mitenkään superhuono olo tai mitään outoja oireita. Mutta ainakin itelle tää raskausaika on silleen niinku henkisesti rankkaa. Etenkin nää niinku ensimmäiset viikot, koska mä oon sellainen yliajattelija ja mä stressaan paljon. Niin mä tiedän, että se on huono juttu, mutta jotenkin kun ei edes ole niin kuin selkeitä oireita, niin sitten on vähän semmoinen niin epäuskonen olo siitä, että onko mä edes raskaana ja meneehän kaikki varmasti hyvin ja mitä jos sitä, mitä jos tätä. Mutta me ollaan käyty 3 kertaa varhaisultrassa ja siellä on kaikki ollut hyvin. Heippa! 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 Siinä näkyy niin selkeästi se liike, se sydämen liike. Ja tosiaan tänään meillä oli sitten toi niskaturvotusultra ja siellä oli kaikki kans tosi hyvin. Vaikka faktahan se, että mitä vaan voi tapahtua ihan missä vaiheessa raskautta tahansa. Jos mä vertaan tätä raskautta Elvinin raskauteen, niin mulla on ollut ehkä ihan vähän huonompi olo. Mun pitää siis muistaa syödä oikeesti niin kuin parin tunnin välein edes jotain, koska muuten mun verensokerit laskee ja sit tulee vähän sinne heikko olo. Ja sit tyyli joskus viikolla 6, niin mulla oli 3 päivää sellainen oikeesti aika heikko olo, että mä en hirveesti pystynyt tehdä mitään. Ja sit kun Eliaksen kaveri oli meillä kylässä, niin me ei oltu vielä kerrottu siis kellekään, niin mä otin sitten semmoisen raskausmonivitamiinin, se oli uusi purkki, minkä mä olin just ostanut, ja sit mä otan sen, ja minuutti siitä, niin mä oksennan. Elvinin raskaudessa mä en oksentanut yhtäkään kertaa, eli siinä mielessä tää on nyt vähän pahempi, koska kerran oksensin, mutta on siis päässyt tosi helpolla, että ei ole kyllä mitään valittamista ja toivon, että ei tulekaan missään vaiheessa mitään kamalia oireita. Mä oon kyllä tosi innossaan ja mun mielestä on ihanaa, että meillä on nyt tää isompi kämppä, ettei tarvii esimerkiksi sitä miettiä. Tänne niinku neliöön me mahdutaan tosi hyvin kaikki. Toivon todella, että kaikki menee hyvin loppuun asti ja mä koitan nyt aktivoitua täällä YouTubessa. Mä en lupaa mitään, mutta mä haluaisin, koska mä rakastan itse katsoa kaikki raskaus- ja synnytysaiheisia ja vauva-aiheisia YouTube-videoita, niin niitä on mun mielestä myös kiva tehdä. Ja tuolla kommenteissa voitte kertoa, että millaisia niin kun videoita te haluaisitte nähdä tähän raskauteen liittyen. Ja kannattaa seurata mua Instagramissa ja TikTokissa, varsinkin Instagramin puolelle, niin sinne mä päivittelen tosi paljon aktiivisemmin, niin kuin ihan reaaliajassa mun arjesta, niin sieltä näette kaikki neuvolakuulumiset sun muut silleen reaaliaikaisemmin. Ai niin, ja sitten mä voisin näyttää mahan, vaikka ei mulla nyt vielä hirveästi mahaa oo. Tämä oikeasti tuntuu niin huojentavalta, kun ei enää tarvitse pitää tätä salaisuutena. Elämä osaa yllättää mitä ihanimmilla tavoilla. Ei mulla varmaan muuta. Kiitos kun katsoit tämän videon ja jos tykkäsit tästä, laita peukut pystyyn. Ja me jäädään tänne kyllä innolla odottamaan sitten heinäkuun loppua. En mä tiedä, vitsi tästä vuodesta 2024 tulee kyllä todella siisti ja jännittävä ja ihana. Mutta me nähdään sitten seukkivideossa. Moikka!